No niin, nyt olisi Minecrafti. Eli alettiin uudemmaan. Tässä hakataan eka puuta. Ja eli mäkkiä laitan tästä 85. Pitäisikö laittaa vielä vähän iso? No ei. Eli niin mä teen nytten tällaisen, tai mä hakkaan puuta eka, sitten mä katon mitä mä teen. Niin tästä pari puuta. Ja tehdään sellainen perustalo vaikka sitten. Mikä helvet? Pitää tuo käydä katsoa mikä tuo on. Joku jännä juttu. Ei kyllä, tää oli tällainen normi. Mutta nyt voitais etsiä se paikka, johon tehdä se talo. Niinku eka talo, sitten aletaan joskus tekee niitä muita taloja. Josko nekin tänne päin. No kumminkin nyt tehdään eka. Ja mä en ollut saanut tuota saavutusta, mutta ei kai se mitään haittaa. Niin tästä nyt eka otetaan tämä työpöytä. Ja sitten mennään nyt tänne päin. Jo tänne mä ehkä teinkin talon, mutta joo. Jos tänne tai jos tänne saisi jotenkin niinku, en mä tiedä, ei tänne ehkä saakaan sellaista hyvää, kun tuolla on sellaista vuorimaista, jonka tossakin huomaa vähän. Mutta kannattaa ehkä mennä tänne päin. Tuolla päin saattaa olla joku hyvä alue. Täällä. Ja tässä on näitä. Mitä nää oli? En mä edes muista näitä, kun mä en oo pelannut tätä. Nielkää sitten ihmetelkää, kun me on vielä niin huono, niin nää on sokeriruokoja. Mikä koivumettä tää on? En oo ikinä nähnyt, kun tää uusi päivityskin on. Miksi mä nyt hetkonen. Tähän jos me tehtäisikin joku, tai niin, jos se päätalo tulisi tuohon, sitten tähän tulisi joku kalastuspää, se olisi hyvä. Mutta nyt eka se eka talo. Vitsitko tää menee näin hitaata? Täällä on kanoja oikein. Tähän me tehdään talo. Tapetaan pari kannaa. Kepillä siis. Kepillä tapetaan kannaa. Mä en osaa enää sanoa. Mä tiedä mikä tämänkin nimi on, vaikka tällainen. Tosta. Otetaan yksi tällainen raata.
No nyt ekana tästä tällainen perus, että otetaan tästä puuhakku. Tule tänne, hieno puu, ruma puu. Ja tästä aletaan hakkaa sitten kiveä. Tai hakataan nyt tästä joku 16, se ehkä saattaa riittää hyvin näihin perusasioihin. Vielä 3. No niin, tää riittää. Ja eli tästä eka otetaan uuni. Sitten tästä saisi niinku... Joo, tää on hyvä. Otetaan tästä tämmönen sitten. Tehdään lisää stikkejä. Ja sitten laitetaan tästä miekka. Ja sitten vielä kirves. Tässä on hyvät. Huonoa kamaa. No mä tiedän, mutta... No tiedän, mutta... Nyt lopetetaan tuo ärsyttävä jankutus. Ja hakataan nyt tästä tätä koivua, jos me tehdään sellainen, mitä mä ajattelin tässä yhdessä kohtaa, sellainen talo. Ja tässä olisi takana, mikä mettä tuo on tollanen jännä. En osaa sanoa, mikä tuo voisi olla. Joo, tänne tulisi hyvä sellainen, jos tästä tekisi jonkun sillan tonne ja siitä tonne ja... Mutta nyt mietitään vähän lisää. Tänne me mietittiin jo, mutta... Joo, no... Aletaan nyt tekemään sitä taloa ensin. Eli... Peitetään tämä. Koska me ei tarvita tällaista rummaa juttua. Paitsi mä käyn vielä hakkaan vähän kiveä. Ja muuten uuni laitetaan tähän vielä vähäksi aikaa, kun otan tosta... Mä oon niin huono pelaa Minecraftia. Anteeksi, mutta nyt sitten ollaan hakattu kiveä. Sitten meidän pitäisi ehkä... Niin, ei ehkä kun tehdä se alusta. Se taloalusta, minkä mä suunnittelin sellainen. Ajattelin vähän sellaista jännää taloa, mutta mäpä teen sellaisen... Pitäis vähän miettiä tässä samalla kun hakkaa tätä kiveä, että... Joo, mä teen sellaisen ihmeen puolijutun sen, että niinku, jos tästä alkaa. Ja sitten se lähtee tästä näin. Sitten tästä otetaan 3. Noin sitten 1, 2, 3. Hakataan tästä puu pois. Ei meillä kyllä tää kivi nyt ehkä kumminkaan tähän alustahan riitä, mutta tästä. Eli YKK, ne. Ei kun siis 3. Sitten tähän. YK, O. YKK. Ja sitten laitetaan tähän vähän multaa, koska tää muuten näyttää aika rumalta.
Tai silleen, se vaan ärsyttää jotenkin silleen ärsyttävästi. Ja sitten otetaan tästä 1, 2, 3. Miksi mä sanon kokea otetaan? Oi nyt on paha tilanne, skeleton. Pitäis kyllä sellainen paha tyttö, joka menee hukkaaseen. Ui! Kuole! Nyt pitää tämä syömään. Mä unohtiin tän. Otti jo sydämestä. Ui saatana. Siis... No ei näin pientä. Tästä tulee ihan liian pieni. Pitää laittaa 1, 2. 1, 2. Tuolla on toinen. Hevonen. Miksi mä nyt puhun hevosista, kun ei mulla oo sellaista? Tuo skeletoni näkyy mukaan tänne asti, no ei enää. Kumminkin täältä takkaa tulee toinen. Elikkä helkkatti. Miten mä selviän tää yö? Jollain random kaivuukeinoilla, eli mä teen tänne jonkun hienon kaivoksen. Ei tästä varmaan hieno kaivos, mutta mäkkiä sain täältä en saikaan, koska se oli jo sopivalla. Onkohan tää yö kestää? Mä haluaisin löytää jonkun luolan, kun mulla ei oo mitään paikkaa, mutta... Ei oo ketään. Paitsi... Miksi derppaa tuossa lammessa? Tai mikä... Siis... En mä tiedä mikä tää oikeesti... No sanotaan nyt vaikka järvi. Näin pikkunen tällainen vesiallas. No tätä vois sanoa ehkä lammeksi. Pikkulampi. Ei ku... Iso lampi. Joo, tästä ehkä tulee hyvä. Näin. Ja sitten pitää laittaa tää loppu alusta, tai mikä onkaan. Mutta maini. Ja siis... Hakataan tähän nyt vähän tästä vielä lisää kiveä, koska ei ole tarpeeksi. Ja rautaa. Mä lähden tältä mainilta ihan just pois, koska tätä varmaan näyttää. En mä tiedä näyttääkö te tätä paikkaa, mutta nyt lähden miekaisille. Näin. Siis
paljon tähän oikein tarvii? Pitäisikö hakata vaan alaspäin? No ei. No on pakko vaan hakata tätä. Ai. Minä vaan alaspäin. Kyllä me sieltä jotenkin pois päästään. No ei tää hyödytä mitään. Eli vielä vähän matkaa eteenpäin. Mutta siis nyt en tiedä millä korkeudella me ollaan. Ei mitään hajua. Eikä päivän pelasti ärsyttävää puuhakkuu. Aina itekään mitään. Jes. Puuhakkuu pelasti päivän. Tai sorry, nyt äkkiä. Mikä mulla oli tavallinen? Mä en tiedä yhtään kun tässä uudessa päivityksessä oli tullut tollanen tavallinen. Niin me käytiin alussa tässä. Sitten mä menin tänne päin. Vai meninkö? Niin mä menin tänne. Nyt on paha tilanne. Ja äkkiä noustaan ylös. Sitten mä menin en aina kattonne. Niin mä menin kyllä jonnekin tänne päin. Niin mä löysin jostain sen viidakon. Viidakko yleensä. Se on jossain tuolla päin. Nyt jos muistan oikein. Ei ole. Nyt ei ole oikeasti mitään hajua. Mä en mennyt tänne. En varmana mennyt tänne. Mä menin jonnekin. Tänne. Joo, mä menin sitten tänne. Tänne päin menin. Tänne. Jes. Sitten mä kävelin tänne vasemmalle päin. Oikeesti nyt on huono tilanne. Mä tippun sieltä vielä alas. Joo, mä menin tänne. Nyt mä muistan. Nyt mä muistan, missä se on aika varmasti. Joo, se on täällä. Kun menee täältä, niin tässä on se saari. Sitten se mun kivipläntti on tuolla. Joo, tässä. Eli nyt mä saan katsoa rauhassa. Niin mä laitan sen rauhalliselle. Joo, tuo tavallinen on niinku normaali. Eli me laitetaan se. Oho. Me laitetaan tämä helpolle. Ja se meidän maini oli teille. Ja täällä on mun kamat. Noniin. Ja nytten tuo pitää ehkä kumminkin ottaa tosta pois. Mä koko ajan vahingossa kävelen siihen.
Noin. Jos on sen kolun, niin ei mitään. En oo varma, ei nää saata ehkä riittää tähän. Ei riitä. 7. 7 vaan. Vaan 7. Ne 6 ei. Ja täältä sitten. Miksi mä double-klikkaan aina joskus näitä? Tai sitten se on lagi. Joo, tähän tulee sitten se. Joo. Eli jos tähän tulee se niin tähän ja tähän laitetaan YKK, niin YKK. Miten mä pääsen alas ilman kuolemaa? Multa blokkeilla ne auttaa. En kuole. Miten mulla voi olla näin huono tuuri, että aina se ruoka menee pois? Tai että ruoka loppuu. Kakone. Se olisi ollut lähellä. Kakone. Ja nyt on hankala tilanne ja selvittiin. Vai selvittiinkö? Selvittiin. Sitten vielä tähän. Ei. Miksi mä oon näin huono? Ne. Jos mä kuolen, niin ei helvetti. En kuollut. Sitten vielä ne. Näin ja laitetaan tähän vähän näitä puublokkeja. Tähän sitten ehkä tuohon farmiin, johon mä jättin tuollaisen 3-levyisen aukon, niin sinne. Ja kun mä teen sinne jonkun huoneen, ei oo mitään ideaa. Joo. Siis ei voi olla näin huonoa tuuria. Ei voi olla. No nyt mennään sitten takaisin sinne kotiin. Joo, ja sitten katsotaan siellä, mitä siellä on tapahtunut. Miksi mä aina kuolen? Mä oon niin huono. Mä oon kaikissa huono. Ui. Otin vähän limsasta hörpyn muuta, mutta
Mulla on niin huono tuuri, niin huono tuuri. Niin huono tuuri. Mulla tää nälkäkin loppuu kohta. Tai siis, no nälkä. Palkit menee pois, niin ihan kiva. Miksi mä juoksen edes? Että ei kestäis kauan, niin tietenkin. Ja siellä päin on meidän koti. Justinko tää juoksujuttu meni pois. Ja tässä. Menikohan tänne mitään kammaa? Ei. Joo. Tää jakso oli tässä. Ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Moikka!